toisaalta kakkoskohdassa mainitaan, että mielenosoituksessa toimitaan olennaisesti lainvastaisesti. Ja tässä kohtaa myös sitä, että jos on 16.6. antamaa poliisin määräystä noudatettu yleisen järjestyksen ja turvallisuuden takaamiseksi. Ja on. Joo. No, tässä on nyt tässä oikeastaan niin tässä ei ole sen kummempaa nyt, kun mä jätän tämän asian teille tiedoksi ja sitten illalla valvotaan, että kello 18 teillä on leiri purettu ja poistutte tästä. Ja tässä on nyt sitten näitä ikään kuin noudattamatta jättämisestä, niin on seuraamuksia on kokoontumisrikkomus mahdollisesti, tai sitten jos poliisin antamaa määräystä ja käskyä totella, niin niskottelu ja niin edespäin. Ja sitten tässä päätöksessä on myös sitten muutoksenhakuohjeet, eli mahdollista sitten valittaa hallinto-oikeuteen kannella ja niin edespäin, mutta mä en rupea tätä koko paperia tässä lukemaan. Te voitte vaikka tässä sitten ottaa tästä kuvan ja laittaa sulle sinne, jos sä haluat sen silleen näyttää, miten Toni sitten parhaaksi katsoo. Ylikomissario Jari tapauksen päätöksellä tänään ja mä näytän tässä nyt Tonille vielä, joka on tässä vieressä, niin tästä löytyy nämä lakipykälät, mihin tämä päätös perustuu kokoontumislain mukaan. Ja sitten täällä on nämä muutoksenhakuohjeet. Tästä nämä löytyy kaikki. Olis sä halunnut Marko kysyä jotain? No, tässä on ollut kaiken näköistä. Esimerkiksi tässä on kun on esimerkiksi mielenosoituksesta aiheutua välitöntä vaaraa ihmisten turvallisuudelle. Mielenosoitteen epäillään syyllistyneen useisiin ohikulkijoiden pahoinpitelyihin rautatietorille ja sen välittömässä läheisyydessä. Viimeisemmät nyt sitten 22. ja 23.6. Lisäksi poliisille tulleiden ilmoitusten mukaan mielenosoittajien tapa kuvata sivullisia aggressiivisesti aiheuttaa turvattomuutta ja pelkoa. Ja sitten tässä tämä toinen, että mikä oli tämä mielenosoituksessa toimitaan olennaisesti lainvastaisesti. Mielenosoituksen järjestäjä ei ole noudattanut poliisin 16.6.2017 antamaa määräystä yleisen järjestyksen ja turvallisuuden takaamiseksi. Mielenosoittajat ovat jatkaneet puuttumista sivullisten oikeuksiin mielenosoituksen puitteissa. Myös häiriötä aiheuttava sivullisten kuvaaminen on jatkunut. Ja sitten Marko, se kello 18 on semmoinen aika nyt, eli sen takia ollaan nyt ajoissa liikenteessä, että silloin me ei enää neuvotella. Eli nyt sulle on annettu määräys tämän leirin purkamiseksi ja kokoontumislain 24 mukaan järjestäjä huolehtii kokousvälineiden ja kokousrakennelmien poistamisesta. Ja viime kädessä se tarkoittaa sitä, että jos te ette itse näitä rakennelmia tästä poista ja pura, niin sitten poliisi huolehtii ne tästä pois muualle. Ja teillä täällä olevat ihmiset poistetaan. Ja jos täällä on sitten lakimiehiä ja muita paikalla, niin kaikin mokomin, mutta tämä mielenosoitus loppuu nyt tähän tänään kello 18. Eli se on niinku tavallaan, että joo, mutta mä annan sulle vielä ohjeen tässä jatkomenettelyssä, eli niin kuin mä sanoin, niin sulla on oikeus valittaa tästä päätöksestä hallinto-oikeuteen tai kannella poliisin tekemistä ratkaisuista. Ja sitten siinä vaiheessa, kun kanteluun vastataan, eli silloinhan poliisi on velvollinen näin tekemään, niin silloinkin nämä tiedot saat
mistä niin kun tällä perusteella teidän kokoontuminen nyt loppuu. Ja sitten toisaalta taas näihin viikonlopun tapahtumiin ja muihin liittyen tai mitä tuo sosiaalisessa mediassakin esimerkkejä ja muita, niin yksi vaihtoehto on tietysti kysyä sit näitä omalta porukalta. Mutta tässä nyt lyhykäisyydessään tämä, eli yhteistyö on sun kanssa ollut mukavaa ja sujuvaa tähän asti, mutta se on niin kello 18 me emme enää neuvottele, että sitten tämä kokous vaan päättyy. Tässä on niin Taponen päätöksessä arvioinut tätä asiaa monelta kannalta ja tullut siihen lopputulokseen, että nyt toimitaan näin. Eihän se estä tästä asiasta keskustelemista sitten jatkossa ja kehittämässä tätä toimintaa siihen suuntaan, että yleinen järjestys ja turvallisuus ei vaarannu. Mutta tältä osin tämä on nyt tässä. Ja mä jätän tähän mun yhteystiedot, voit soittaa ja kysyä lisää. Ja mä tosiaan toivon, että tämä sujuu rauhallisesti tämä purku ja niin kuin sanottu, että kello 18 on se aikaraja, tässä sen jälkeen ei sit mitään ole tai jos on, niin poliisi rupesi niitä purkamaan. Mutta kiitos, mä jätän mun tiedot tänne, sä varmaan lähdet Helsinkiä kohti tulemaan ja näin poispäin. Ja tässä on teidän porukkaa paikalla ja jutut on kuvattu ja Toni tietää sitten kysyä lisää, jos jotain tulee. Mutta mä jätän mun puhelinnumeron tähän. Kiitos, hei. Tässähän on ihan semmoinen potentiaalinen vaihtoehto, kuinka tähän reagoidaan, niin saatetaan poistua mielenosoituspaikalta, mutta aloittaa välittömästi uusi jossain viereisellä paikalla. Voiko tämä keskeyttää toimenpiteen siksi aikaa, kun se käsitellään siellä? Ei tämä ole semmoinen päätös, että se niin kuin ei. Nyt toimitaan näin ja sitten sen päätöksen ikään kuin lainmukaisuutta ja oikeudellisuutta arvioidaan sitten sen niin kuin kantelun myötä. Mutta se ei mene niin. Sehän kestää ikuisuuden siellä hallinto-oikeudessa. Ei ne itse asiassa kestä. Joitain kuukausia tai puoli vuotta. Niin toimenpitokieltoa ei voi saada aikaiseksi siksi aikaa, kun juttua käsitellään. Mä tosiaan suosittelen, että vaan laitatte pilliä pussiin ja tältä osin Mä kysyn sitä toimenpitokieltoa, mistä semmoinen hankitaan sitten, ettei pysty niin purkamaan tätä, kun se on käsittelyvaiheessa. Ei mistään hallinto-oikeudesta. Ei mistään. Poliisilla on oikeus hajottaa mielenosoitus. Tämä on nyt siitä mukavampi, että se menee teidän Kunhan kysyin. Joo, mutta ei ole semmoista. Ei ole. Koska tavallaan se perustuu se toimenpide tähän määräykseen. Niin sitä ei nyt tätä ei voi keskeyttää. Se on nyt päätetty, että tänään kello 18 se loppuu. No niitä pieniä asioita, mitä ei voida keskeyttää. Tää toinen leiri sitten. Sultamunakaan ei ole tehnyt mitään pahaa missään. Ai ei vai? Tässä on teille aikaisemmin kerrottu, että miten tässä tulisi. Nyt sitä määräystä ei ole noudatettu. Ja se on toimenpide siitä. Nyt tämä koskee teidän leiriä tämä asia. Mä en mitään, kun kantaa tuohon toiseen leiriin. Mä haluaisin yhä Tässä edelleen, on niin kuin Markokin, niin yhä enemmän oikeita perusteluja. Kokoontumislain perusteella mennään niitä perusteluita nyt siinä. Et ei niitä perusteluita sitten ruveta kaivelemaan niinku semmoisista asioista, että pitää niinku lain voimaan, mistä voimaan nyt perustuu niihin tapahtumiin, koska teillä on sitten oikeus saada sen. Okei, hyvää päivän jatkoa. Soittakaa, jos tulee jotain.